No? Mihin me mennä? Käymään kaupoilla. Grocery shopping. Ai jaa, minä lähdetään soppailemaan jotain kivaa. Joo, kivaahan se on, kun kanafilettä ja sisäfilettä. Jee! Käymään tässä lihajalosteilla ja nurmeksen kalassa ja käydään vähän lohtaa hakemassa ja sitten se pitää käydä vielä muut kauppaostukset sitten jostain Prismasta hakemassa. Se on taas satainen vähintään selään. Ellei kaksi. Olipa hyvä, että otit miut mukka. Moi moi. Vanahempa syöpi niin paljon, että ei jaksa kannata. Nää on niin kovia syömä, mistä olin oppinut. Tässä matkan varrella on tämä Joensuun Energi toinen sali ylämyllyllä. Täällä on tämmönen ulkohäkkialue. Eli pystyy treenaamaan ulkona. Onkin on vähän tommosia old school laitteita. Kun vaan olisi kelejä vähän milloinkaan treenata täällä pihalla, mutta onhan tässä joku katos, niin vetelee vaikka tammikuussa talvipakkasilla. Eipä olisi Suomessa tämmöistä toista vastaan tullut, että olisi ulkosali sali yhteydessä. Tänne
se, että tuota suomalaista kirjatonta. Kaks. Pannaan toinen. Onko hyvä koko vai isompaa? Mulla mulle riittää ihan sekin. Eri paketti on. Joo, laitetaan tänne. Täältä tälleen tuoreelti ja niinku, että tietää, että se on ihan oikeesti suoraan lyöty tiskiin, niin... Sulla on vielä kuka vuosi sisään. Eiköhän mulla sulla 14 havaita saa mulla pitää yksi ja sitten 5. Koska sulla kisää on? Mulla on syyskuu 87-86 päivä ensimmäisenä Espanjassa. Aha. Sitten Espanjassa on lokaatussa. Ja varmaan ei osaa sitä ennenkin. Miten pärjännyt? Mulla ei tule tätä alaa ollenkaan. 2 vuotta sitten SM-kuulussa. Elää. Sä veit on mitä turha jätkistä. Tehkää vähän samaa tekemistä. No niin, mitä tavoitteita. Onneen matka. Kiitos. Kiitti käymistä. Kiitti. Moi moi. Tuttiin aittele hyllylle. Tosi. Onneksi on sen verran onnellisessa tilanteessa, että saa sponsori tukena, niin ei tarvii näitä ennen kassitolokulla kannuttaa kaupasta. Tämähän mulla on itselläni proteiinia. Palkkarina High Protein Recovery. Eli tässä on vähän ero tuohon masuplussaan se, että tässä on pikkasen enemmän proteiinia suhteessa tuohon vähän. Tuohon hiilareen, eli tässä on sadassa 51 proteiinia ja 31 hiilaria. Minä olen käyttänyt näitä valmis. Ja offilla sitten, jos tarvii lisätä hiilaria, niin tuosta Vitarkostahan minä olen sinne ottanut lisiä. Tuo masopussa on kanssa aika hyvä. Siellä Wolfilla kun kävin, niin siellä tehtiin tuosta masopussasta se valmis palkkari. Olisi muuten aika hyvä, kun itsekin viittisi aina tähän tehosekoittamaan. Vähän paremman makuusta kuin seikkeristä. En tiedä, olisiko siinä proteiinibaarissa aina salin yhteydessä menekkiä. Siellä se golfille tuntuu toimintaan. Nikolle ja Teemulle niin Energylle ehdotusta, että proteiinibaari sinne. Me käytetään ainakin. Ja pikkujoulun aikana Kosken korvaa. Ja jäitä sekkaan. Joo, siinä on rehuosasto. Tomaattia, kurkkua ja sipulia ja salaattia. Ja banaania. Se nyt ei hedelmiä on, ei kun kasviksia on, mutta niin treenin jälkeiselle aterialle tulee aina banaani. Otan vain muutama yleensä kerralla, kun ne herkkään menee aika ylikypseksi, ei oikein ole hirmu bueno sille. Sitten laiskan miehen vinkki tähän vähän punnitukseen. Lätkä se kaikki kerralla vaalle ja lyöpi vaan punnittevan. Kaikki kerralla ja laittaa vaan yhteen kurkkuun tuonne, ei tarvi näitä tarroja leimaa. Kauhea helpotus.
perunnoa. Niin paljon kuin jaksat kantaa. Kukaan sanoo, että mie enää kantaa. No niin. Siinähän se nyt olisi nämä ostokset tässä. Että kyllähän sinä selkä vääränä sopi kantaa. Katsotaan nyt mitä sieltä tuli. Lähdetään näistä lihoista ensin liikkeelle. Broilerin filetit. Rintafilepaloja 12 kappaletta. Ne on noin parisattaa grammasia. Kipaale. Kalkkunalääkettä. Kalkkunalääkettä minä käytän aina välillä ihan niin kuin tuota saadaan ottaa välipalana proteiinilähteenä tai sitten iltapalalla. Vähän mitenkin niin tuota sattuu, mutta proteiinilähteenä ihan käytän tavallisesti. Sitten siinä on 4 kappaletta ulkofilepihviä. Nämä on parisattaa grammaa kipaale. Ja kilon verran paistijahen lihaa. Ja näiden lihojen hintaosuus, joo, näähän ei olekaan muuten alennuksessa. Minä saan siitä parikymmentä pinnaa bonusta, mutta niin 6 € kalkkuna, 9 € suurin piirtein paistijahen liha, 19 € ulkofile ja 22 € nämä Broilerin fileet, eli siitähän tulee 66 € on nuo lihat, ja siitä minä saan ne pikkubonukset poikkeen. Siitä tulee 12 ateriaa, tuosta 4 lisää, 16, tuosta 5, 21, jos ei vaimolle anneta yhtä. Sinänsä helppohan me ei anneta ruokia tehdä, koska Sari annos on puolet minun annoksesta, niin aina kun tekee annoksen, niin jos tekee minulle sopivan, niin sen kun puolittaa 2 osaa, niin sitä tulee Sarille sitten 2. Ja sitten kalat, eli savulohi ja sitten tuore kirjolohifile. Se on Sarille. Savulohi on 18,90 kiloa ja 9,80 € on tuo pala ja 15 € on tuo tuore kirjolohifile. Savulohesta me käytän sitä proteiinin lähteenä. Savulohi itse asiassa on vähempi rasvasta, vähempi siinä rasvaa kuin paistijahen lihassa. Ja kirjolohessa sitten normaalisti onkin vähän enemmän, että sitä vähän harvemmin tulee. Ei ihan niin usein syötty, mutta savulohta voi vähän useammin syödäkin kuin siinä on. Se on vähän vähempi rasvasta. Niistä tulee sitten vielä tuossa 500 grammaa, siinä on reilu pari annosta ja tässä on 600 grammaa, niin siinä on 3 annosta. Sepä lihoista. Sitten katsotaan mitä sitä muita haettuu. Tässä on sitten niinku meidän molempien luokka, kun sekin ruoka. Sarille on kauraleipää, on hyvä, minä en niitä nyt saa syö. Sibaali. Kola. Sitten on kasvista. Nämä on pakasteena, näitä syy nyt tuoreeltaankin, on kyllä silloin tällä, mutta on vähän se vaiva tehdä niissä. Tämä on ollut vähän helpompaa, mutta voisi hommata sen mikrohöyryttimen vaikka, niin tai ihan höyrykeittimen. Tosin tullahan ne tuollahan riisikeittimelle, pitäisi testata sille niin tuoreelta. Cashew-pähkinöitä. Ei kuulu tällä hetkellä itselle. Minä en tiedä tästä mitään. Pesuaine, se toimii vissiin sille, että sitä laitat tämän pesukoneessa. Niin, Mikko ei ole varmaan viimeisen 2 vuotta tainnut ensimmäistäkään pesukoneellista pyörittää. Taas lisää sibaali. Kurkkua. Muna ja broilerin filettä.
tai käytän proteiinilähteenä aina joskus välipalassa tai jos on kiire eikä valmis evästä, niin tuosta vuokaspreitä. Rohkaa vähän. Tomaattia. Perunoita. Peruna on hyvä. Vähän harvemmin tulee syöttyä. Syöttyy kyllä, mutta sitä saa syödä vähän enempi. Ja banaani. Salaatti. Raijuusto aamupalalla. Aika paljon vähän kahtelen noita hintoja, kun tulee vähän reilummin mentyä yleensä. Yritän aina katsoa, vaan joskus on välillä se halvi on kyllä semmoista kurraa, että ei se. Tää on ollut aika hyvä tuo arkera. On vähän semmoista irtonaisempaa, eikä ihan niinku laastise. Sitten on, minä välillä herkuttelen ananaslaitilla. Riisikakkuja. Otan hiilarin lähteen ja silloin tällöin. Siinähän on samat ravintoarvot kuin lähes kuin riisistä. Ja riisiä. Nää isot säkit on. Tulee edullisemmaksi ja on vähän kätevämpiä kannella. Pitäisikö olla sitä etnisestä kaupasta hakemassa ihan 20 kilon säkki, niin tarvitsee. Sitten sarilla salaatin kastike, että tämäkin on itse asiassa jogurttipohjainen, on vähempi rasva kuin tuossa kevyt salaattikastikkeessa. Ja kun ei hölvää silleensä, että niin ei ruokaa näy sieltä alta, niin ei saa yhtään huono valinta. Texas pete, ilman tätähän ei tule mistään mitään, ei ainakaan aamupuuroista. WC, hajusti ei haise pasanderit. Sitten on Sari, hurja namumäärä. Sitten ihan liian fitnessä. Sarille on eväsproteiinipatun välipala. Semmosiahan ne, tuota. Kokonaissummaksi siis tuli, ruoka oli 66, kun minä laskin. Plus kalat ja nämä oli niin 110, mutta siinä oli, minä ostin vähän rätiä, et lumpui. Koska Mikosta on tullut himosoppaa ja dietin myötä, Mikko voisi olla dietillä ympäri vuoden. 60 taisi tähän nämä. Eli 120 ja... Parisattaa. 130 ja... Noin 140. On siinä aika hyvästi muuta... Lihaa ja kyllä, että sit saadaan sinne useamman annoksen, että meillä on lihalla nyt pari viikkoa pitäisi potkia eteenpäin, mutta niin, tuota, näitä muita hasta joutuu varmaan täydentämään. Tämmöstä Mr. O-taloudessa. Ei ole ihme, jos pitää pärsänruoilla töitä tehdä, että saa näitä ruokia maksettu. Että on nää aika rajuu hintaahan näissä kyllä saapi Suomessa maksaa, kun vertaa, jos on katsellut vaikka kun Uttimus Maximuskin kävi siellä Espanjassa niin ja kahtoi niitä heidän grocery shoppingia, niin on siellä Espanjassa pikkasen halvemmat hinnat. Että siellä se asui vielä kossuahin kaupasta suoraan tarvitsisi vielä alussa. Hyvä, mutta tällä erää tämmöstä ja pitääpä ruveta tässä saman tien ruoan laittoon, niin voidaan sitä joskus kuvailla niitäkin, mutta sehän nyt on aika perussettiin, mitä niistä tehdään, mutta niin. Tämmöisillä tätillä kertaa ja eipä muuta.